Miesten salibändiliigan ottelu SPV Indians päättyi lopulta Indiansin vierasvoittoon maaleen 14-8 paikalla. Vierasjoukkueesta pelaajista Heikki Iskola ja SPV:ltä Mikko Kohonen ja Indiansin päävalmentaja Mikko Laurikainen ja SPV:n Tommi Koponen. Otetaan ensin pelaajien kommentteja. Heikki, ensinnäkin onnittelut voitosta. Kiitos. Oliko, jos unohdetaan puolustuspelaaminen, oliko teidän peli sun mielestä hyökkäyssuuntaan semmoista, niin kuin mitä se pitää olla? No joo, kyllä se aika lailla, ettei niin sanottu mitään raiteet ole, että pyritään luomaan aika niin kuin omasta takaa se peli, ja tänään se toimi hyvin, että saatiin luotua paljon paikkoja ja tehtyä hyvin maaleikin. Minkälaiset oli valmentajan ohjeistukset ennen kuin ottelu alkoi? No, aika vähäiset, että meidän omiin käsiin se aika hyvin jätettiin. No, oliko sun mielestä tänään SPV:n peli semmoista, että te pääsitte paremmin vielä käyttämään tota teidän omaa asettanne, eli tuollaista hyvää pallollista peliä? No joo, sit kun sinne ylös päästiin aika mun mielestä ihan hyvin, niin se antoi meille niinku paljon rahkeita siellä ylös tehdä niitä maaleja just. No, peli oli aika, voisi sanoa, eriskummallinen. Johditte 8-2, vastustaja tuli 3 maalin päähän toisen erän loppupuolella. Mistä asioista puhuitte toisella erätauolla? No just siitä, että pelin rohkeus ja se oman pelin pelaaminen, että se on tärkeää, että saadaan pidettyä se oman pelin niin kuin hallus, niin sitten kavereet pääsivät tekemään niitä maaleja. Toteutuiko se sun mielestä kolmannes eräs niin kuin pitää? No ihan hyvin, että ei jääty sinne alas kyykkiin, vaan mentiin sinne ylös mun mielestä ihan hyvin. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Sitten Mikko. Niin, morjesta, morjesta. Moikka. Mun silmään niin kuin teidän kentällisen peli oli riittävän pelinopeaa. Fyysinen nopeus on määrätyllä lailla tässä pelissä aika lailla eri asia kuin pelinopeus. Mitä otitte mieltä? Joo, sinne jossain vaiheessa saatiin pallo lähti rullaamaan sillä tavalla, että saatiin aika hyvin tiloja ja saatiin peli jo hanskaa ja näytti, että nyt aletaan kipuamaan kohti kaveria sitä takaa jo asemaa vähän ohite. Mutta jos on noin taitava porukka ja sitä peliä joutuu vähän avaamaan ja ottaa vähän paikkoja, niin silloin sitä jotain antaakin ja kaveri viimeisteli kyllä hyvin ja jäi kyllä aika huonomman. Niin, teillä oli alla tappio, varmaan sitä jonkun verran puitte sitten syitä siihen ja minkälaisista ajatuksista lähditte tähän otteluun? No en tiedä kehtaako sitä kertoakaan, että millä ajatuksilla lähdettiin, mutta tarkoituksena oli puolustuksen kautta pelata, mutta tuo tappioasema, tai siis että oltiin perässä, niin pisti meitä vähän karvaamaan, joka avasi peliä, niin sehän tietysti verottaa vähän sitä puolustusta silloin, kun se avaa ja tekee tiloja vähän enemmän. Mutta tarkoitus oli se, että parannetaan puolustusta velhoista, mutta tuo 14 omiin, niin tässä on niin kuin kivoja kotiläksiä meillä kyllä. Niin, tietysti peli, jos yleensä ottaen peli menee hyvin semmoiseksi avonaiseksi, niin se niin kuin sopiikin monesti teille, mutta tietysti nyt varmaan oli se enemmän se puolustuspelaaminen kumminkin se juttu, että ongelma. Joo, no joo, jos ajattelee sitä pelin kokonaiskuvaa, niin siinä oli niin kuin harmilliseen paikkaan tuli tiettyjä virheitä, harmilliseen paikkaan tuli onnenkantamoisia, jotka sitten päätyi maaliin ja tietyllä tavalla näki sen, että inkkarit ansaitsi voitoja, oli selkeästi parempia. Niin jos meillä yksi semmoinen selkeä kuva on, mitä ollaan niin kuin halutaan, että tietyllä tavalla peli on meidän hallinnassa, ihan sama onko pallo meillä vai ei, niin tässä pelissä se ei ollut millään tavalla, vaan kyllä inkkarit meitä vei tuossa noin. Et me yrittiin puristella mukana ja meinattiin päästä ottaa vähän hommaa haltuun, mutta ei riittänyt tänään. Selvä, kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää pelaajille? Mitäs Mikko, siellä oli vähän sua nuorempi keskinen, teki debyytin. Mitäs sanot pojasta? No ihmettelen, miksei se on maajoukkueessa. Tämä on ensimmäinen ton ikäinen pelaaja, mitä on tullut miesten joukkueeseen koko 21 vuoden mun salibändyliigan aikana, niin ensimmäinen, joka on urheilija ja pelaa kuin mies ton ikäisenä. Kaikki muut, mikä on tullut minä itse mukaan lukien, mitä on tullut liikaan, se on 17-vuotiaana, niin ollut aika pieni ripakinttunen poika, mutta tuo Juuso on mies. Terveisiä Atelle. Onko muita kysymyksiä? Päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Kiitos. Kiitoksia. Mikko,
onnittelut sullekin voitosta. Kiitos, kiitos. Niin, ounastelit ennen ottelua tuossa alkuhaastattelussa, että saattaa tulla aika runsasmaalinenkin peli. Sun aistimukset osu nyt aika oikeaan. No joo, kyllä näydän se on silleen, että kun inkkarit ja SPV kohtaa, niin maaleja tulee aika paljon. Että varmaan, joo. Tietysti sua saattaa jonkun verran harmittaa toisen erän loppupuolen tavallaan uinahtaminen, mutta et nyt varmaan joukkueelle kovin vihainen voi olla tänään. No ei, ei todellakaan voi olla vihainen. Että oli harmittava se, siitä pakko ottaa opiksi. Samanlaisessa johtoasemassa lähdettiin happeita vastaan, eikä uskallettu pelata kolmannessa erässä, ja nyt uskallettiin pelata, että oli iso tason nosto siitä pelistä meille. Teidän peli näyttää tuommoiselta niin kuin aika raikkaalta. Miehet liikkuu, pallo liikkuu, tämmöistä voisi sanoa, käyttää modernia salibändiä. Se on varmaan se juttu, mikä on niin kuin se teidän vahvuus ja se. No joo, varmaan se on. Ja niin kuin Heikki sanoi tuossa, niin pelaajat saa aika paljon toteuttaa itseänsä siellä. Että ei hirveästi ole mitään lainalaisuuksia, mitä niitä tarvii siellä toteuttaa. Että muutamia pieniä juttuja ja lopulta sitten heidän hanskoissa. Te olette valmistautunut, tai näytti siltä, että olette valmistautunut aika hyvin siihen, miten SPV pelaa. No joo, tietysti SPV:tä vastaan on aika helppo myös valmistautua, että aika samoja juttuja sieltä tulee, ja tietysti ykköskenttäni niin oli taas vahva, ja se piti saada paremmin pois, että ei voi ihan tyytyväinen olla kyllä siihen. Selvä, kiitoksia. Sitten otetaan Tommy. Niin, tämä on nyt yksittäinen ottelu, mutta varmaan jonkun verran herättää ajatuksia. No totta kai. Se on niin kuin kauaksi pitää mennä, että ollaan näin rumasti hävitty kotona ja tota niin, kaikki, jotka pelin näki, niin tietää, että tota, lukemat on ihan oikeat. Niin, tuossa sanoin Mikollekin, että mitä omaan silmään niin kuin pisti kakkos-kolmoskentälle, niin siellä on väläyksiä hyvästä pallollistakin pelistä, mutta semmoinen niin kuin tavallaan tietynlainen pelinopeus, niin siinä oltiin kyllä vastustajaa jäljessä. Joo, se on ihan selvä. Ja tota, kyllä siinä niin kuin tänään kävi sillä lailla, mikä ei ole niin tuttu meidän joukkueelle, että kun toisella on vahva ote pelistä, niin sitten pelirohkeuskin puuttuu. Ja et ei me nyt ihan noin hitaita ja heikkoja olla, mitä tänään nähtiin, mutta kaveri näytti, miten pelataan niin kuin tuota modernia salibändiä. Niin se vaikutti tietenkin meidänkin tekemiseen sillä, että sitten semmoisia helppoja, hyvin helppoja asioita, mitkä niin kuin normaalisti tulee selkeytymistä, ruvettiin varomaan ja sitten tulee tuollaista jälkeen. No, tällaisia nyt on ollut aikaisempinenkin kausia, vähän NS voi sanoa heikompia hetkiä, että nyt pari tappiota alla tiedetään, että sieltä tullaan niin kuin aika varmasti takaisin. Mikä on nyt sun mielestä tässä tilanteessa se tärkein juttu joukkueelle? No kyllä se on edelleen se niin kuin aina ennenkin, että turpihan voi saada joskus näin rumasti ja rumemminkin, mutta joka sinne jää makaamaan, niin todennäköisesti saa sitten vielä uudestaan. Että kyllähän se on se, että lusikka kauniseen käteen ja hommiin ja sitten samalla myös se, että pitää myös ottaa opiksi, että tänään me saatiin oppitunti ja hyvä nauhaa siitä, että miten tämä laji pitää pelata. Tietysti nyt pallopeleissä koko homma lähtee puolustuspelaamisesta. Tuliko sulla hyökkäyspelaamiseen nyt niin kuin tavallaan ajatuksia, että mitä pitää kehittää? No kyllä niitä ajatuksia on tässä ollut jo pitempäänkin. Ja tietyllä tavalla Champions Cupiin asti pelattiin hyvinkin niin kuin selkeällä ajatuksella, mikä lähti paljon puolustuksen kautta. Ja se, mikä tässä on niin mielenkiintoista ja samalla haastavaa tässä lajissa, että nyt kun on yritetty vähän lähteä hyökkäyspelejä kehittämään, niin omissa ropisee hyökkäyspelejä ei suju, että se on just tällaista. Että, mutta se, että kun sanoin tuossa äsken, että jos mä nyt yhtään tätä porukkaa tunnen, niin mä luulen, että me harjoitellaan aika hyvin tässä 2 viikkoa. Selvä. Kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää?
lehdistötilaisuus on päättynyt. Indiansille turvallista kotimatkaa ja molemmille joukkueille tsemppiä jatkoon.